Kärkkäin numerolla 16. Yhdysvaltain pari vetää todella hyvin. Nouseeko niin sieltä ihan omi jaloin nousee vielä sieltä ja katsotaan miten se seilaa tuo. Tämä on kuule tämmönen tällä hetkellä niin huippuvauhti. Sehän ei ole melkein puolisen minuuttia nyt ja ensimmäinen kurva estelee erittäin hyvästi. Ja aikaa menee vasta 36 sekuntia ja Yhdysvaltain pari vetää todella kovaa kyytiä. Eli Storey. Hän kerran Storey. Nyt katsotaan, nyt tulee kovaa aika. Siinä on kyllä jälkipäällä tekee. Kyllä, vielä mahtuu, loistavasti mahtuu vielä. Ja kärkiaika on tulossa. Voi rehveli. Vielä ehtii. Ei saamaan, tämä on. Voi että sanoisin minä, että. Oi. Siihen ohjasi. Tapu viimeisen kuiva esteen ääret.